Hyvää iltaa god afton. Ennen kuin avaan kokouksen, niin katsotaan juhlavuoden video. För er då öppnar mötet ska vi se på jubileumsårets video. Ja Elina Virta esittelee, presenterar. Ole hyvä, varsågod. Joo, kiitos. Iltaa kaikille. Eli tämä video, minkä näette kohta, niin tehtiin sekä Kaskisten juhlavuoden että Kulttuurihelmivuoden 2025 osana. Alltså den här video gjordes både för Kaskös jubileumsåret och som en del av Kulturpäråret 2025. Ja kun Kaskinen valittiin vuoden 2025 kulttuurihelmeksi, vaikutti valintaan ne kulttuuriteot, joita me esiteltiin meidän hakemuksessa. Ja Kaskisten voiton mahdollisti sekä puutolomessut että idea tästä musiikkivideosta. När Kasko valdes till Kulturpärla 25 påverkades beslutet av kulturinsatser som vi presenterade i vår ansökan. Det som möjliggjorde Kaskös vinst var både Trähusmässan och idén om denna musikvideo. Ja kaikki kulttuurihelmeksi valitut saavat täältä Cultural Pearls-organisaatiolta summan käytettäväksi näihin kulttuuritekoihin. Ja se maksetaan suoraan sille kumppanille, jolta ostetaan sitten se palvelu, millä tämä kulttuuriteko tehdään. Ja tämän videon tuottajat on osin Pohjanmaalta, osin muualta Suomesta. Ja sama työryhmä on tehnyt vastaavan videon aikaisemmin Kainuulle ja tekevät videon ensi vuonna kulttuuripääkaupunki Oululle. Ja nämä laulut ja videot pääsee myöhemmin hyvin todennäköisesti osaksi Finnairin Suomi-mainontaa. Eli vaikka tämä video nyt tehtiin osana juhlavuotta ja kulttuurihelmivuotta, niin tarkoitus on, että ne jäävät elämään sitten vuosiksi eteenpäin ja voi käyttää myös Kaskisten markkinoinnissa. Alla som väljs till Kulturpärlan får också en summa från organisationen Cultural Pearls, avsedd att användas för dessa kulturprojekten. Summan betalas direkt till den samarbetspartner från vilken tjänsten köps. Producenterna av denna video kommer delvis från Österbotten och delvis från övriga Finland. Och samma arbetsgrupp har gjort en motsvarande musikvideo för Kajanaland och kommer nästa år att producera en musikvideo för Uleåborg. Och dessa sånger och videor kommer sannolikt senare att bli en del av Finnairs marknadsföring av Finland. Så även om videon nu var som en del av jubileumsåret är syftet att den ska leva vidare i många år framöver och fortsätta används till marknadsföringen av Kaskö. Ja tämän videon suunnittelu aloitettiin jo yli vuosi sitten ja video on kuvattu Kaskisissa helmikuusta alkaen. Ja kiitän avusta tässä kohtaa kaikkia yhteistyöntekijöitä, joita tästäkin salista löytyy. Planering av den här video påbörjades för ett år sedan och inspelningen har pågått sedan i februari. Så tack för hjälpen alla som medverkat i samarbetet. Någon av den även finns här i salen idag. Så, tack Kari. Minä tulin nuorena poikana 8-ikäisenä muutin Kaskisiin ja olen asunut täällä sen jälkeen koko elämäni. Tämä on maailman paras paikka. Katselen lautta ohi lipun vaan. Viime kerrasta on jo aikaa. Yli meidän on pyyhkinyt aaltoja, mut vielä ilmassa on sitä taikaa. Kaskinen on pieni, mutta tämä hyvin läheinen, ihmisläheinen paikka.
Se niemi siellä, Spielberg, siinä on mahtava olla, kun oikein tuulee ja myrskytään. Vågornas svall ger dig ro. Hos dig har jag mitt bo. Jag fruktar ej vattnets djup. Jag följer havets ljus. Suosikkijoukkueen jalkapallossa pelataan nelosessa ja ollaan ylpeitä siitä. Tunnistan kaukaa sun ääriviivat, vaikka alkanut on jo hämärtää. Ei pelota rajoilla tai viimat, ohi on myrskysää. Över oss om stormen bär. Ohi on jo myrskysää. Vattnets djup, jag följer havets Tämä on maailman paras paikka. No niin, tervetuloa tämän vuoden viimeiseen valtuuston kokoukseen. Välkomna till årets sista fullmäktigemöte. Kokous on avattu, mötet öppnat. Pykälä 55, kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Paragraf 55, mötes laglighet och beslutförhet. Suoritetaan nimenhuuto, vi förrättar namnupprop. Marie, varsågod, eller hyvä. Aspebäck Leif. Paikalla. Kappel Anni. Paikalla. Haglund Marita. Joo. Holm Juhani. Paikalla. Povi Ilkka. Paikalla. Häggblom Kari. Ja, Clemens James. Paikalla. Kronlund Henna. Ja. Lammi Hannele. Paikalla. Lindholm Anton. Ja. Mundenius Jan Anders. På plats. Lähdesluoma Lasse. Varalta Salo. Lärkka Jessica. Ja. Markkanen Meri. Paikalla. Tarkka Jarmo. Paikalla. Toivola Ville. Paikalla. Tuntunen Anneli. Paikalla. 17 jäsentä on paikalla. Voidaan todeta, että kokous on laillisesti koolle kutsuttu ja päätösvaltainen. Vi har 17 medlemmar på plats och vi kan konstatera att sammanträdet är i laga ordning, sammankallat och beslutfört. Todetaan konstateras. Sitten toivomus olisi, että ne, jotka osaavat molemmat kielet, puhuisivat molemmilla kielillä. Näin tullaan kaikki paremmin ymmärretyksi. Meillä ei ole kääntäjää. Det skulle vara önskvärt att de som kan båda språken skulle tala på båda språken. På detta vis blir vi också bättre förstådda, och för vi har ingen
translator här. Pykälä 56, pöytäkirjatarkastajien valinta. Paragraf 55 ja 56. Val av protokolljusterare. Saanko esityksiä puheenjohtaja? Puheenjohtaja. Ol. Esitän Lundeen edustaja Anneli Tunttusta. Onko muita esityksiä? Finns det andra förslag? Eli valitaan Lundenius ja Tunttunen pöytäkirjan tarkastajiksi. Vi väljer då Lundenius och Tunttunen till protokolljusterare. Valittuja vaan. Pykälä 57, hallintosäännön tarkistaminen. Paragraf 57, justering av förvaltningsstadgan. Hallintosääntöä pitää tarkistaa talousarvioon liittyvien päätösten sekä lainsäädännön muutosten johdosta seuraavasti. Hallintosäännön 39 pykälä ja 40 pykälä yhdistetään samaksi pykäläksi sivistystoimialan alle. Sitä johtaa sivistysjohtaja. Kasvatus- ja opetusjohtajan virkanimike ja sivistyspäällikön määräaikainen virka poistuvat. 2. Hallintosäännön 40 pykälään rehtorin toimivalta lisätään kohta 22. Valmistelee koulujen talousarviot, toimintasuunnitelmat ja toimintakertomukset. 3. Hallintosäännön 46 pykälän 27 kohdassa lakiviitteeksi muutetaan rakentamislaki. Förvaltningsstadgan ska ses över med anledning av budgetrelaterade beslut samt ändringar i lagstiftningen enligt följande. 1. Förvaltningsstadgan paragraf 39 och paragraf 40 slås samman till en och samma paragraf under bildningssektorn. Den leds av en bildningsdirektör. Tjänstebenämningen direktör för fostran och undervisning och den tidsbundna tjänsten som bildningschef utgår. 2. I paragraf 40 i förvaltningsstadgan läggs rektorns befogenheter till i punkt 22. Förbereder skolornas budgeter, verksamhetsplaner och verksamhetsberättelser. 3. I paragraf 46 punkt 27 i förvaltningsstadgan ändras laghänvisningen till byggnadslagen. Ja ehdotuksena on, että kaupunginhallitus esittää valtuustolle, että hallintosääntöön tehdään yllä mainitut muutokset 1.1.2026 alkaen. Förslaget är att stadsstyrelsen föreslår för fullmäktige att ovannämnda ändringar görs i förvaltningsstadgan från och med 1.1.2026. Keskustelu ja diskussion. Keskustelu päättyy, diskussionen avslutas. Päätösehdotus on hyväksytty, beslutslaget är godkänt. Pykälä 58, hallintosäännön tarkistaminen. Paragraf 58, justering av förvaltningsstadgan. Ja ehdotuksena on, että kaupunginhallitus esittää valtuustolle, että hallintosäännön 46 pykälä ja 48 pykälä, tekninen lautakunta, tekninen johtaja, tarkistetaan uusien lakien mukaiseksi sekä että hallintosäännön pykälät 43, 45, 47, 48, 77 tarkistetaan nimimuutoksen johdosta.
Förslaget är att stadsstyrelsen föreslår för fullmäktige att paragraf 46 och 48, tekniska nämnden, tekniska direktören, i förvaltningsstadgan justeras så att det överensstämmer med de nya lagarna samt att förvaltningsstadgans paragrafer 43, 45, 47, 48, 77 justeras på grund av tjänstebenämningens ändring. Keskustelu ja diskussion. Keskustelu päättyy, diskussionen avslutas ja päätösehdotus on hyväksytty, beslutuslaget har gjorts. Pykälä 59, talousarvio vuodelle 2026 ja taloussuunnitelma 27-28. Paragraf 59, budget för 2026 och ekonomiplan för 27-28. Kaupunginjohtaja, ole hyvä, varsågod, stadsdirektör. Puheenjohtaja, arvoisa valtuutetut, käsillä on vuoden tärkein asia, eli talousarvioehdotus seuraavalle vuodelle 2026 ja siihen liittyvät taloussuunnitelman vuodet. Teille on jaettu budjettikirja tai tullut listan mukana 2-3 viikkoa sitten tekstiosineen. Meillähän oli tämä vastaava asia 4 viikkoa sitten kaupunginvaltuuston budjettiseminaarissa esillä. Silloin tekstiosuudet vielä puuttuivat tai olivat vajaita, mutta nyt kaikki on tässä kirjassa ja sitten siihen on tullut vielä sen jälkeen yksi muukin muutos. Katsotaan tämä tuloslaskelmasivu, se on tuossa taulullakin. Eli tästä näkyy, että meidän 26 vuoden toimintatulot ovat yhteensä 2 392 000 euroa, siis sellaiset toimintatulot, mitkä eivät ole veroja tai valtionosuuksia. Ne ovat vuokria, myyntituloja, tukia, avustuksia ja niin edelleen. Aika paljon vuokratulotuottoja meillä, yli 1 miljoonaa euroa. Sitten toimintakulut, henkilöstö, ostopalvelut, aineen tarvikkeet ja niin edelleen, 5 971 000. Ja näin ollen näiden erotus, eli toimintatulot miinus toimintamenot, niin pääsemme lukuun miinus 3 579 000 euroa. Toimintakatehan on aina miinusmerkkinen, koska harvalla muut toimintatulot ylittävät kulut kuin sitten mennään verojen puolelle. Eli toimintakate on miinuksena. Verksamhetsbidraget är alltid på minussidan, men sen börjar det balansera med skatteinkomster och statsandelar. Seuraavalle riville on sitten verotulot, kunnallisvero, kiinteistövero ja yhteisövero. Yhteensä verotulot 4,3 miljoonaa euroa, niistä ylivoimaisesti suurin osa kunnallisveroa 2,8 miljoonaa euroa ja kiinteistöveroa hieman alle 1 miljoonaa euroa ja yhteisöveroa noin 550 000 euroa. Nyt huomaatte tuon eron yhteisöveron välillä vuosina 2025-2026. Siinä on selkeä pudotus arviolta noin 450 000 euroa. Ja se johtuu tietysti siitä, että elinkeinoelämällä ei mene kovin hyvin, eli tuloksia ei synny, josta myös yhteisöveron kuntaosuus lasketaan. Alltså det här samfundsskatten är problematisk i hela landet, därför att det inte går så bra i näringslivet. Man har mindre vinster att dela eller betala skatter. Det betyder det att en del av samfundsskatt kommer till kommunerna och sen det delas mellan kommunerna på grund av det var arbetsplatserna är. Eli kuntaosuus yhteisöverosta määräytyy sen mukaan, missä yritysten työpaikat ovat. Eli jos on hyvää voittoa tuottava yritys, jonka kaikki työpaikat sattuisivat olemaan Kaskisissa, niin me saisimme koko sen kuntaosuuden siitä yhteisöverosta. Eli sen työpaikkaan jakautumaan mukaan. Sillä ei ole merkitystä, missä ihmiset asuvat. No niin, eli verotulot siis yhteensä 4,3 miljoonaa. Valtionosuudet, valitettava miinus. Siinä on nyt miinus 577 000 euroa.
Se on vähän pienempi kuin viime vuonna sen takia, että tähän tulevat nyt lisäksi työllisyysalueen valtionosuudet. Ne tulivat jo tänä vuonna, mutta niitä on tullut lisää, eli tämä summa niin kuin hieman kaunistuu, mutta se ei muuta sitä kokonaiskuvaa. Ne tulot, mitkä tulevat sitä kautta, niin myös menevät. Eli ne eivät oikeasti tuo meille lisää rahaa, mutta kaunistavat tätä valtionosuuslukua, joka tapauksessa on selkeästi miinusmerkkinen. Ja nyt arvoisa valtuusto, tässä kohtaa tuli nyt se muutos, minkä kaupunginhallitus käsitteli 1. joulukuuta. Stadsstyrelsen hade möte den 1 december och behandlade en förändring som ser nu här på listan. Det är paragraf 60. Ja nämä pykälät kuuluvat nyt yhteen, eli se on sama asia. Kaupunginhallitus täydensi tätä budjettikirjaa, sitä budjettikirjaa, mikä teille tuli marraskuussa, tämän sivun osalta täsmennetyillä vuosikateluvuilla ja tilikauden ylijäämä-alijäämä-luvuilla. Ja tämä tuli nyt, se ehti tulla kaupunginhallituksen kautta valtuustoon, ja se on nyt siis mukana tässä viimeksi jaetussa budjettikirjassa, joka saatiin viime viikolla. Eli sen luvut ovat nyt sitten näiden 2 pykälän esitysten mukaisia. Nämä rivit pitävät paikkansa. Mutta Stadsstyrelsen föreslog ännu förändring i fullmäktige den 1 december på grund av det att stadsandelsreformen helt enkelt kollapsade, alltså det blir ingenting under denna valperiod och därför ändrade vi siffrorna på denna sidan att de ser nu ungefär riktiga ut. Emmehän me tiedä tarkkaan, mitä siitä tulee vuosina, ihan tarkkaan mitä tulee vuosina 27-28, mutta tähän on nyt kirjattu valtionosuuksiksi, tai tuo valtionosuusrivi jokseenkin samaksi 26, 27, 28, eli budjettivuosi ja suunnitelmavuosi. Alltså vi har ingen annan information än det att statsandelar ungefär är på samma nivå 26-27. Och den nivån syns här. Och sen leder det till det att det här sista raden, räkenskapsperiodens överskott eller underskott, är ungefär detsamma också. Alltså tämä viimeinen rivi tilikauden ylijäämä alijäämä on nyt sitten jokseenkin sama näinä vuosina, eli 26, 27, 28. Tämä uusi tieto ei muuttanut tilannetta miksikään vuodeksi 2026, vaan sen vaikutus on vain suunnitelmavuosille 27-28. Alltså det här att ingen reform kommer, ingen stadsandelsreform kommer under denna valperiod har ingen betydelse, eller ingen inflytande till det här året 2026, utan bara till 2027 och 2028. Ja tämä on se muutos, mikä siis tuli marraskuun seminaarin jälkeen ja minkä kaupunginhallitus käsitteli viikko sitten, ja tämän mukainen budjettikirja tuli teille sen jälkeen sitten viime viikolla. Näin, eli tämä oli se oleellinen muutos nyt siihen marraskuun. Tilanne on nyt hieman parempi kuin 25 vuonna, tai tänä vuonna, budjetin mukaan ainakin, niin kuin näkyy, niin meidän alijäämämme on pienentynyt, mutta sitten on kova työ pitää budjettiluvut voimassa niin, että todellakin tämä toteutuu, ja vaikka se toteutuisi, niin se jää sitten kuitenkin miinukselle. Tämän vuoden tulos ei ole vielä tarkkaan tiedossa, se ennuste on nyt tällä hetkellä hieman huonompi kuin tämä budjetti, mikä näkyy siis 25 vuonna 822 000. Se riippuu siitä, saammeko nyt tällä viikolla, päätös tulee torstaina valtioneuvostosta, saammeko ylimääräistä harkinnanvaraista valtionosuutta. Alltså det här extra stadsandel, man fattar beslut om det i statsrådet på torsdag. Det kan komma någonting där eller inte, men alltså det påverkar resultatet 2025. Tämä olisi pääasia. No nyt en käy näitä tekstiosia läpi, enkä niistä voidaan keskustella ja esittää kysymyksiä sitten. On täydennetty tähän kirjaan kaikki. Investointiosuus on sitten seuraavalla sivulla. Katsotaanpa se siitä, että minä sen investointisivun. Nämä numero-osuudet tässä nyt kerralla näin esittelin ne, mutta sitten muu keskustelu käydään puheenjohtajan johdolla näistä numeroittain niistä kohdista, mitkä sillä on. No niin, tässä on investoinnit, joo. Ja pyydän, että tekninen johtaja tarvittaessa täydentää ja kertoo, mitä nämä numerot pitävät sisällään, varsinkin jos tulee kysymyksiä. Eli investoinnit ovat käytännössä katsoen kaikki teknisessä toimessa. Vuonna 2026 siellä on kaavoitukseen varattu 20 000 €. Ei näin omaa kaavoittajaa ole, vaan ostamme sen konsulttipalveluille ja tuon verran on varattu siihen. Kaskisten koulun ilmastoinnin optimointiin 80 000, urheilutaloon 90 000,
urheilukenttään 40 000, sitten tämä torin varrella olevaan kirjastotaloon 200 000, jotta se saataisiin alueen remonttiin ja se talo kuntoon taas. Asfaltointiin 50 000, nuorisotaloon 30 000 ja sitten tämä tärkeä viimeinen rivi, vesi- ja viemeriverkoston pumpaan 200 000 euroa. Tuo viimeinen rivi on, vaikka luku näyttää suurelta, se on varsin pieni, mitä tulee sen korjausvelkaan ja saneeraustarpeeseen, mutta aloittaa pitää ja tässä nyt on jonkunmoinen summa sitten siihen kuitenkin. Eli yhteensä kaikki nämä teknisen toimen asiat 720 000 ja sitten kokonaisuus 740 000 euroa. Alltså den här investeringsvikten under jorden kan man säga. Det är vattenledningar, avlopp och sådant som behöver en grundrenovering. Och sen det här torget om Johan bibliotekshuset här vid torget som man ska börja renovera det. Onko teknisellä tässä kohtaa kommentoitavaa näihin lukuihin vai odotetaanko keskustelua? Tämä kysymys. Ei ole kommentoitavaa. Joo, selvä. Eli näillä sinänsä pienehköillä investointinumeroilla mennään, mutta jotain on tehtävä ja tämä on nyt sitten arvioitu tärkeimmiksi kohteiksi ja tarkemmat päätökset tekee tekninen lautakunta ensi vuoden aikana. Näin. Katsotaan sitten vielä henkilöstösuunnitelmaa viimeistä sivua. Otatko minä sen esille sieltä? Siellä on numeroita. Eli personalplan, siis tosiaan siellä vuosi 2026 kokonaisuudessaan päättyy kaikki yhteensä on siellä 51 henkilötyövuotta, kun tänä vuonna on 63,8. Tässä on ensin hallinnon osuus. Keskushallinto, se on jokseenkin sama, puoli henkilötyövuotta vähemmän ensi vuonna. Tekninen toimi, reilu 2 henkilötyövuotta vähemmän kuin viime vuonna. Ja sitten kasvatus- ja opetustoimi, jossa merkittävä on se, että muutokset astuvat voimaan 1.8.2026, niin se ei, siis lukeekin näin lopussa, että perusopetuksen henkilöstömäärät ovat voimassa 1.8.2026 alkaen, eli sinänsä nämä luvut ovat oikeita, mutta ne eivät ole voimassa vuoden alusta. Alltså man måste förstå det här att de här grundutbildningens personalantal träder i kraft 1 augusti 2026, inte i januari. Siellähän meidän suurimmat eniten väkeä on, eniten työntekijöitä ja sitä kautta eniten rahaa myös. Ja tätä voi sitten kasvatusopetuksesta kommentoida ja selostaa tarkemmin, jos siihen on aihe. Mutta siis henkilötyövuodet vähenevät. Näin puheenjohtaja, tässä ihan tämä numeropuoli lyhyesti, mitä oli käyttötalous, investoinnit ja henkilöstö. Henkilöstö näkyy tietysti budjettinumeroina, mutta tuossa näkyy tämä henkilötyövuodet ja siinä ei ole siis päälukua, vaan henkilötyövuosina laskettuna määrä. Om det finns frågor nu, jag kan svara kort på det här, men sen diskussionen tar vi in i den listan som står i föredragningslistan, alltså vi har 8 punkter. Kiitoksia. Tack ska du ha. Onko nyt kaupunginjohtajalle kysymyksiä suoraan tässä vaiheessa vai myöhemmin? Finns det frågor direkt nu åt stadsdirektören eller tar vi det sen eftersom? Eli ehdotus tässä on, että kaupunginhallitus esittää alla mainitun kokonaisuuden kohdat 1-8 valtuustolle hyväksyttäviksi. Viranhaltijat valtuutetaan tekemään teknisiä tarkistuksia talousarviokirjaan. 1. Tavoitteet. 2. Käyttötalousosan määrärahat ja tuloarviot. 3. Tuloslaskelman
4 rahoituslaskelman, 5 investoinnit, 6 henkilöstösuunnitelman, 7 taloussuunnitelman 2728 ja 8 investointisuunnitelman 2728. Så beslutsförslaget är att stadsstyrelsen föreslår nedannämnda helhet, punkterna 1-8 för fullmäktige för godkännande. Tjänsteinnehavarna befullmäktigas att göra tekniska justeringar i budgetboken. 1. Mål. 2. Anslagen och inkomstposterna för driftsekonomidelen. 3. Resultaträkning. 4. Bokslut. 5. Investeringar. 6. Personalplanen. 7. Ekonomiplanen 2728. 8. Investeringsplan 2728. Ja käydään ensin yleiskeskustelu. Vi ska först föra en allmän diskussion. Avataan keskustelu ja öppna diskussionen. Puheenjohtaja. Ole hyvä. Herra puheenjohtaja, ihan tämmöinen menettelykysymys vaan, että tässä on tämä järjestyksessä 8 kohtaa. Ne eivät ole ihan ehkä tuossa järjestyksessä täällä budjettikirjassa, mutta tämä tavoitteet kohta 1 tarkoittaa siis kaupunkistrategian tavoitteita, jotka ovat tässä teksteinä näiden ihan muutaman ensisivun jälkeen, jossa on talousarvion rakennissitoumus ja katsaus. Tarkoittaa sitä, että strategisia tavoitteita, jotka ovat tässä on sivunumerointia, mutta jotka ovat heti sen johdannon jälkeen. Ja sitten käyttötalousosan määrärahat ja tuloarviot, ne on tietysti se ydin. Tosiaan. Jo, så det här numren som på sidan 7, alltså 8 punkter. De är kanske inte just i den ordningen i den budgetboken, men vi tar i detta ordning, alltså från 1 till 8. Och det här, alltså om man lägger pengarna määrärahat, det här alla, de är i det där delen 2, delen nummer 2, käyttötalousosan määrärahat ja tuloarviot. Och det är sidan 7, alltså anslagen om inkomstposterna för driftsekonomidelen. Det är den där kärnan här, alltså alla siffror är där, pengar är där. Och sen förstås punkt 5, investeringar. Sådär. Lundenius. Tack för det. Som jag förstod så är det allmän diskussion. Ja. Jag skrev ner till papper så jag ska komma ihåg. Ännu ett år har gått och ett år som igen visar ett minusresultat för staden. Och de kommande åren ser absolut inte bättre ut. År 26, 27 och 28 visar alla på kraftiga underskott. Nästa år kommer också staden att ha förbrukat de bokföringsmässiga överskott vi har haft i många år. Och vi kommer då att ha ett ackumulerande underskott som för år 2028 troligen kommer att vara närmare 1 miljon euro om det räcker. För vi har ju också en reparationsskuld på närmare 20 miljoner euro som ligger och ger sig i bland annat vårt vatten- och avloppsnät. Så minuset 2028 kommer troligen att bli större. Det betyder för Kaskers del att för att vi ska kunna hålla igång verksamheten måste vi ta mera lån. Och redan nu har staden mera lån än vad en årsbudget för staden är. I nästa års budget har staden gjort inbesparingar på närmare 0,5 miljoner euro. Och dessa inbesparingar drabbar främst skolväsendet som får stå för över halva inbesparingen. Det betyder att våra skolbarn får det sämre med större klasser, mindre lärare och assistenter och mindre skolor. Så nu tycker jag faktiskt att vi politiker ska börja ta ansvar för staden och för deras invånare. Och börja diskutera allvarligt en diskussion med vår närmaste granne. Idag betalar stadens invånare flera tusen euro mera än vad våra grannkommuners invånare per år betalar i skatt. Och vad får det för pengar? Jo, sämre service, främst indragen service från välfärdsområdets sida.
Så bästa politikerkollegor, tänk efter före medan ännu har möjlighet att underhandla med grannen. Efter något år är det för sent och då är det staten som kommer in och bestämmer för oss. Det är sama suomeksi. Jälleen yksi vuosi on kulunut ja se on jälleen tuonut kaupungille tappiota. Eikä tulevien vuosien näkymät ole yhtään paremmat. Vuosina 26, 27 ja 28 on odotettavissa suuria alijäämiä. Ensi vuonna kaupunki on myös kuluttanut monia vuosien kirjanpidollisen ylijäämän ja meillä on silloin kertynyt alijäämä, joka vuonna 2028 luultavasti on lähes 1 000 000 euroa, jos se riittää. Sillä meillä on myös lähes 20 miljoonan euron korjausvelka, joka kytee muun muassa vesi- ja viemäriverkostossa. Joten miinus vuonna 2028 tulee todennäköisesti olemaan suurempi. Kaskisten osalta tämä tarkoittaa, että voidakseen jatkaa toimintaansa, kaupungin on otettava lisää lainaa ja jo nyt kaupungilla on enemmän lainaa kuin sen vuotuinen budjetti. Ensi vuoden budjetissa kaupunki on tehnyt lähes 500 000 euron säästöjä, jotka kohdistuvat pääasiassa kouluun, jonka osuus säästöistä on yli puolet. Tämä tarkoittaa, että koululaisillemme tulee huonompi tilanne, kun luokkakoot kasvavat, opettajien avustien määrä vähenee ja koulumateriaalia on vähemmän. Sitten meidän poliitikkojen on otettava vastuu kaupungista ja sen asukkaista ja alettava keskustella uusiosta lähimmän naapurikuntamme kanssa. Tällä hetkellä kaupungin asukkaat maksavat vuosittain useita tuhansia euroja enemmän veroja kuin naapurikuntien asukkaat. Ja mitä saamme rahoillamme? Ei muuta kuin huonompaa palvelua, pääasiassa hyvinvointipalvelujen supistumista, joten hyvät poliitikkokollegat, miettikää asiaa. Meillä on vielä mahdollisuus neuvotella naapurikunnan kanssa. Muutaman vuoden kulutta on liian myöhäistä, sillä silloin valtio astuu kuvaan ja päättää puolestamme. Kiitos. Kiitos. Tack ska du ha. Muita puheenvuoroja? Ei ole. Niin sitten mennään näihin kohta kohdalta. Vi går då sen och godkänner punkt för punkt de här följande punkterna. Ja 1. Tavoitteet. 1. Mål. Tästä keskustelua, diskussion. Eli kohta 1 hyväksytään. Punkt 1 godkännes. Kohta 2 käyttötalousosan määrärahat ja tuloarviot. Punkt 2 anslagen och inkomstposterna för driftsekonomidelen. Tästä keskustelua, diskussion. Lindholm, varsågod. Tack herr ordförande. Också skrivit ner. För mig är detta den första budgeten att som förtroendevald ta ställning till. En budget med ett negativt resultat. En del här i salen har gjort detta många gånger tidigare. Jag vet inte hur det känns för er, men för mig är det skrämmande att se budgetplanen. Det står mig klart att vi måste jobba nu. Det finns ingen räddning genom att spara. Nu gäller det att trygga servicen och invånarnas välfärd. Medan vi jobbar för en snabb och smidig samgång med vår grannkommun Närtes. Personligen vill jag inte se några sparåtgärder alls. Vi borde påbörja de investeringar som uteblivit i många år. Men jag håller mig till den avdelning jag är insatt i, nämligen bildningen. Då nämnden behandlade bildningens budget var den enig om att slopa inbesparingar på skolgångshandledare. Detta blev sedan ändrat av stadsstyrelsen. Jag vet att detta kommer att ha dystra följder.
Jag vet det för att jag har diskuterat med bildningen i andra kommuner i regionen. Jag vet det för att jag själv jobbar som lärare. Jag vet det för att jag själv har barn i både skola och daghem. Men mest av allt så vet jag det i mitt hjärta. Jag står upp för det som drabbas. För det som mister sitt jobb. Det som gjort tjänst åt staden i flera år. För det som mister sina arbetskamrater. Det som plikttroget täcker upp och gör mer arbete utan mer ersättning. För föräldrarna. Det som redan gör allt för att hjälpa till med barnens inlärning. Men inte minst för barnen. Det som behöver en trygg tillvaro med en vuxen närvaro. Spara inte på vår framtid. Jag föreslår att budgeten återremitteras till styrelsen för att ändras enligt bildningsnämndens förslag. Suomeksi. Tämä on ensimmäinen budjetti, johon otan kantaa luottamushenkilönä. Budjetti, jonka tulos on negatiivinen. Jotkut täällä salissa ovat tehneet tätä monta kertaa aiemmin. En tiedä miltä teistä tuntuu, mutta minusta on pelottavaa katsoa budjettisuunnitelmaa. On selvää, miten meidän on nyt toimittava. Säästöillä ei ole pelastusta. Nyt on tärkeää turvata palvelut ja asukkaiden hyvinvointi, samalla kun työskentelemme nopean ja sujuvan yhdistymisen eteen naapurikuntamme Närpiön kanssa. Henkilökohtaisesti en halua nähdä mitään säästötoimia. Meidän pitäisi aloittaa investoinnit, joita ei ole tehty moniin vuosiin. Pysyn kuitenkin siinä osastossa, johon olen perehtynyt, eli sivistyksessä. Kun lautakunta käsitteli sivistyksen budjettia, lautakunta oli yksimielisesti sitä mieltä, että säästöt koulukäynnin ohjaajista peruutetaan. Tämä muuttui sitten hallituksessa. Tiedän, että täällä on synkät seuraukset. Tiedän sen, koska olen keskustellut asiasta muiden alueen kuntien sivistysjohtajien kanssa. Tiedän sen, koska olen itse opettaja. Tiedän sen, koska minulla on itse lapsia koulussa ja päiväkodissa. Mutta ennen kaikkea tiedän sen sydämessäni. Puolustan niitä, joita tämä koskee. Niitä, jotka menettävät työpaikkansa. Niitä, jotka ovat palvelleet kaupunkia vuosikausia. Niitä, jotka menettävät työtoverinsa. Niitä, jotka velvollisuuden tuntoisesti tekevät ylimääräistä työtä ilman korvausta. Vanhempia. Niitä, jotka jo tekevät kaikkeensa auttaakseen lapsia oppimisessa. Mutta ennen kaikkea lapsia. Niitä, jotka tarvitsevat turvallisen elinympäristön, jossa on aikuisten läsnäolo. Älkää säästäkö turvallisuudestamme. Ehdotan, että talousarvio palautetaan hallitukselle muutettavaksi sivistyslautakunnan ehdotuksen mukaisesti. Kiitos, tack. Muita puheenvuoroja, finns det andra talturer? Haglund, varsågod. Tack, herr ordförande. Jag håller helt med Lindholm. Jag är orolig för nedskärningarna som planeras bland personalen på skolan och daghemmet och vill därför ta upp orsaker till varför de extra resurserna behövs och varför det är fel att spara på denna punkt. Olen täysin samaa mieltä Lindholmin kanssa. Olen huolissani koulun ja päiväkodin henkilöstön suunnitelluista leikkauksia ja haluan siksi tuoda esiin syitä siihen, miksi lisäresursseja tarvitaan ja miksi on väärä päätös säästää juuri tästä kohdasta. Då jag i mitt jobb som talterapeut kör runt till daghem, förskolor och skolor ser jag och får höra varför dessa skolgångshandledare är viktiga i dagens grupper. Koska tiedän työssäni puheterapeuttina päiväkodeissa, esiopetuksessa ja kouluissa, näen ja kuulen, miksi koulunkäyntiohjaajat ovat tärkeitä nykypäivän ryhmissä. Idag rapporterar lärare oftare om elever med utmaningar i koncentration och arbetsminne, och det krävs oftare extra vuxenstöd för att upprätthålla studiero i gruppen. Nykyään opettajat raportoivat yhä useammin oppilaista, joilla on haasteita keskittymisessä ja työmuistissa, ja ryhmän työrauhan ylläpitämiseen tarvitaan yhä useammin ylimääräistä aikuisen tukea. Språkliga utmaningar finns i alla klassrum. Vi har barn som behöver stöd i förståelse, arbetsinstruktioner och socialt samspel,
och vi har också en ökad andel elever med andra modersmål än undervisningsspråket. Kielellisiä haasteita on kaikissa luokkahuoneissa. Meillä on lapsia, jotka tarvitsevat tukea ymmärtämisessä, työohjeissa ja sosiaalisessa vuorovaikutuksessa. Ja meillä on myös kasvava määrä oppilaita, joiden äidinkieli on jokin muu kuin opetuskieli. Beteende och sociala svårigheter kräver vuxen närvaro och fler elever behöver stöd i konflikthantering och socialt samspel. Extra personal kan vara nödvändig för att förebygga konflikter och riskbeteenden, stötta emotionell reglering och skapa trygghet. Käyttäytymisen ja sosiaalisen vuorovaikutuksen haasteet vaativat aikuisen läsnäoloa ja yhä useammat oppilaat tarvitsevat tukea ristiriitatilanteiden käsittelyssä ja sosiaalisessa vuorovaikutuksessa. Lisähenkilökunta voi olla välttämätöntä konfliktien ja riskikäyttäytymisen ennaltaehkäisyssä, tunnesäätelyn tukemisessa ja turvallisuuden luomisessa. Jag vet att flera av dessa utmaningar finns i Kasköskolor. Utmaningar som kräver extra resurser i klassrummet och tillräckligt med personal på daghemmet. Tiedän, että monet näistä haasteista ovat olemassa Kaskisten kouluissa. Haasteita, jotka vaativat lisäresursseja luokkahuoneeseen ja riittävästi henkilökuntaa päiväkotiin. Vi har lärare. Varför tar inte de ansvar för dessa utmaningar och situationer? Meillä on opettajia. Miksi he eivät ota vastuuta näistä haasteista ja tilanteista? Dagens skolmiljö ställer stora krav på både personal och elever. Det går inte att jämföra dagens daghem och skolor med hur det har sett ut tidigare. Nykyinen kouluympäristö asettaa suuria vaatimuksia sekä henkilöstölle että oppilaille. Nykyisiä päiväkoteja ja kouluja ei voi verrata siihen, millaista oli aiemmin. I dagens skolor finns det som sagt en större variation i elevgrupperna än tidigare när det gäller kunskapsnivå, språkbakgrund och sociala behov. Nykyisissä kouluissa, kuten sanottu, oppilasryhmät ovat moniaisempia kuin aiemmin tietojen, kielitaustan ja sosiaalisten tarpeiden suhteen. Enligt dagens läroplan finns ett krav på differentiering i undervisningen, vilket innebär att läraren ska beakta elevernas olika behov och förutsättningar när undervisningen planeras. Läraren behöver alltså ge stöd samtidigt på flera nivåer beroende på vad eleverna i klassen behöver. Detta är resurskrävande och för att möjliggöra denna flexibilitet som läroplanen kräver behövs extra personal utöver läraren. Tämän päivän opetussuunnitelman mukaan opetuksessa on vaatimuksena eriyttäminen, mikä tarkoittaa, että opettajan tulee ottaa huomioon oppilaiden erilaiset tarpeet ja edellytykset opetusta suunniteltaessa. Opettajan tulee siis antaa tukea samanaikaisesti useilla tasoilla sen mukaan, mitä oppilaat luokassa tarvitsevat. Tämä on resurssivievää, ja jotta opetussuunnitelman vaatima joustavuus voidaan toteuttaa, tarvitaan opettajan lisäksi lisähenkilöstöä. Som jag nämnde i början finns även ett ökat behov av stöd bland elever i dagens skolor. Vi har fått en ny lag när det gäller stödundervisning som trädde i kraft i augusti i år. Kuten alussa mainitsin, oppilaiden tuki on nykyään kasvanut. Meillä on uusi laki tukitoiminnasta, joka astui voimaan elokuussa tänä vuonna. Den här nya stödformen är i första hand gruppbaserad. Stödet ska i första hand ske i den vanliga undervisningsgruppen. Stöd ska ges tidigt och förebyggande. Skolor ska reagera på inlärnings- och delaktighetssvårigheter tidigt, innan problemen växer. Elever ska ha rätt till stöd utan onödiga administrativa trösklar. Och gruppbaserat stöd ska vara en normal del av undervisningen. Tämä uusi tukimuoto on ensisijaisesti ryhmäperusteinen,
ja tuki tulee ensisijaisesti antaa tavallisessa opetusryhmässä. Tuki tulee antaa varhain ja ennaltaehkäisevästi. Koulujen tulee reagoida oppimis- tai osallistumishaasteisiin ajoissa ennen kuin ongelmat kasvavat. Oppilaalla tulee olla oikeus tukeen ilman tarpeettomia hallinnollisia kynnyksiä. Ryhmäperusteinen tuki on normaali osa opetusta. Det här betyder att skolor behöver tillräckligt med resurser. I praktiken fler lärare, speciallärare, assistenter och tid för planering. Trenden i dagens skolor är därför att öka resurserna som finns på plats i klassrummet för att tillgodose vad läroplanen och den nya lagen för stödundervisning kräver. Och nu tänker vi göra precis tvärtom. Det finns skäl att verkligen fundera på vad vi riskerar att utsätta personal och barn för då vi skär ner i resurserna. Tämä tarkoittaa, että kouluilla tulee olla riittävästi resursseja. Käytännössä enemmän opettajia, erityisopettajia, avustajia ja aikaa suunnitteluun. Nykyisten koulujen trendi on siksi lisätä luokassa olevia resursseja, jotta opetussuunnitelman ja uuden tukilain vaatimukset voidaan täyttää. Nyt aiomme tehdä aivan päinvastoin. On syytä todella pohtia, mitä riskejä altistamme henkilöstölle ja lapsille, jos leikataan resursseja. I diskussioner kring sparandet på resurserna i skolan har man uttryckt sig i stil med om man behöver assistent får man väl skaffa läkarintyg. Det är inte bara att skaffa läkarintyg, långt ifrån. Få av de barn som jag träffar i mitt jobb har personliga assistenter. Och detta är barn som redan har gått igenom utredningar och konstaterats behöva stöd. Keskusteluissa koulun resurssisäästöistä on sanottu tyyliin, jos tarvitsee avustajan, hankki vain lääkärin todistus. Ei se ole vain lääkäritodistuksen hankkimista, ei todellakaan. Harvoilla niistä lapsista, joita tapaan työssäni, on henkilökohtainen avustaja, ja nämä ovat lapsia, jotka ovat jo käyneet läpi tutkimuksia ja joiden on todettu tarvitsevan tukea. Vi kommer inte ifrån att det är extra resurser på plats i klassrummen som krävs i dagens skolmiljö. Inte långa resurskrävande utredningar av multiprofessionella team som det krävs för att få en personlig assistent. Assistenter som väldigt få sist och slutligen får beviljade eftersom stödet ska ges i klassen. Tillgången till vuxna resurser i skola och daghem ska styras av behovet i grupperna. Det ska inte styras av sådana besparingar som du planeras. Personalen vi har finns och har blivit anställda av en orsak. Emme pääse siitä eroon, että tämän päivän kouluympäristössä tarvitaan lisäresursseja paikan päällä luokkahuoneissa. Ei monilaisten tiimien kalliita tutkimuksia, joita tarvitaan henkilökohtaisen avustajan saamiseksi. Avustajia, joita vain harvat lopulta saavat, koska tuki tulee antaa luokassa. Aikuisten resurssien saatavuuden koulussa ja päiväkodeissa tulee perustua ryhmien tarpeisiin. Sen ei tule perustua sellaisiin säästöihin, joita nyt suunnitellaan. Henkilöstö, joka meillä on olemassa syystä. Jag oroar mig väldigt mycket för situationen i skolorna och daghemmet om vi genomför de planerade nedskärningarna i personalen. Detta kommer att påverka både personal och elever. Det är ett dyrt pris att betala för nedskärningar som ger så liten inverkan på Kaskös ekonomiska situation. Det finns i själva verket en överhängande risk att detta blir dyrare alternativ på sikt. Olen erittäin huolissani tilanteesta kouluissa ja päiväkodissa, jos toteutamme suunnitellut henkilöstön leikkaukset. Tämä vaikuttaa sekä henkilöstöön että oppilaisiin. Se on kallis hinta maksaa säästöistä, joilla on hyvin pieni vaikutus kaskisten taloudelliseen tilanteeseen. Itse asiassa on olemassa huomattava riski, että tämä vaihtoehto tulee pitkällä aikavälillä kalliimmaksi. Jag understöder Lindholms förslag eftersom jag inte heller
Inte jag heller ser någon räddning i dessa sparåtgärder. Vi skapar bara ännu mera bekymmer och onödiga problem. Kannatan Lindholmin ehdotusta, koska en minäkään näe näissä säästötoimissa mitään ratkaisua. Luomme vain lisää huolia ja turhia ongelmia. Kiitos, tack. Kiitoksia, tack ska du ha. Nyt on Lindholm esittänyt palautusta hallitukselle ja Haglund on kannattanut, että me menemme äänestykseen. Nu har Lindholm föreslagit återremittering och Haglund har understött, så går till omröstning. Den här punkten. He, jotka äänestävät sen puolesta, että keskustelu jatkuu, äänestävät jaa. Ja he, jotka äänestävät Lindholmin ehdotuksen puolesta, äänestävät ei. De som röstar för att diskussionen fortsätter röstar ja. Och de som röstar för Lindholms förslag röstar nej. Onko tämä selvä? Är detta klart? Asbeck Leif. Ja. Kappel Anni. Joo. Haglund Marita. Nej. Holm Juhani. Ja. Hovi Ilkka. Ja. Clemets James. Ja. Kronlund Henna. Nej. Lammi Hannele. Ja. Lindholm Anton. Nej. Lundenius Jan Anders. Nej. Salo Jukka. Ja. Lääkkä Jessica. Nej. Markkanen Meri. Ja. Tarkka Jarmo. Ja. Toivola Ville. Ja. Tunttunen Anneli. Ja. Häggblom Kari. Ja. Ollaan saatu 12 jaa-ääntä ja 5 ei-ääntä, joten tästä pykälästä keskustelu jatkuu. Det betyder vi har fått 12 ja-röster och 5 nej-röster, och det betyder att diskussionen fortsätter runt den här punkten. Keskustelu jatkuu, diskussionen fortsätter. Holm. Olin kysynyt kasvatus- ja opetusjohtajalta, kun näistä meidän koulun resursseista nyt keskustellaan. Olen ymmärtänyt, että meillä on ollut hyvin runsaat resurssit, jos me katsotaan niin kuin laajemmin näitä resursseja, mitä meillä on ollut. Mutta jos tämä esitys hyväksytään, niin missä tilanteessa me ollaan, me katsotaan näitä naapurikuntia ja yleisemmin laajemminkin verrataan niin resursseja, voisiko kertoa meille, että ollaanko me sitten aivan siellä pohjalla vai keskitasolla, vai missä me ollaan, jos tämä päätös menee lävitse. Elina, ole hyvä. Kiitos. Kuten olen aikaisemminkin maininnut tässä salissa, meillä on Kaskisissa edelleen pienet opetusryhmät. Meillä on hyvä tilanne myös siinä mielessä, että meillä on oma erityisopettaja sekä ruotsinkielisessä koulussa, suomenkielisessä koulussa ja vielä oma pätevä erityisopettaja varhaiskasvatuksessa. Eli myös tähän tukiuudistukseen nähden meillä on riittävä resurssi. Ja se, minkä haluaisin vielä nostaa tähän keskusteluun, ymmärrän, että nämä säästöt ei ole helppoja ratkaisuja koskaan, mutta meidän on otettava huomioon myös vähenevä oppilasmäärä. Se ei ole vain Kaskisten ongelma, vaan tästä on puhuttu aivan valtakunnallisesti. Viimeksi Tampereella Kommunen Areenassa käytiin keskustelua tästä. Ja esimerkiksi just tänään sain tiedon, että ensi syksynä Svenska Skolanissa ei aloita yhtäkään ekaluokkalaista, hyvin todennäköisesti. Eli meillä on oppilasmäärät vähenemään päin.
muita puheenvuoroja? Mistä andra talturer? Ellei, niin hyväksytään kohta 2, godkänner punkt 2. Kohta 3, tuloslaskelma. Punkt 3, resultaträkning. Tästä keskustelua, diskussion. Lammi, ole hyvä vastuullinen. No, kiitos puheenjohtaja. Jos 3 minuuttia olisi tässä. Kaupungin valtuusto 8.12.2025. Pykälä 59 ja 60. Talousarvio 2026 ja taloussuunnitelmat 2027 ja 2028 ovat alijäämäisiä. Näin ei pitäisi olla. Kaupunginhallituksen kokous 17.11.2025, pykälä 162. Tuloslaskelmassa, jonka kaupunginhallitus hyväksyi, talous oli tasapainossa taloussuunnitelmakaudella 2026-2028. Kaikki ylijäämä, mitä vuosien saatossa on kertynyt, loppuu 2026 vuoden talousarviossa. Ja tilikauden alijäämä on -478 905 €. Tämä tarkoittaa sitä, että tuo alijäämä on katettava tämän talousarviokauden aikana 2028 vuoden loppuun mennessä. Kaupunginhallituksen kokous 1.12.25, pykälä 171. Kaupunginhallitus hyväksyi tuloslaskelmaan tehdyt muutokset negatiivisiin valtion osuuksiin taloussuunnitelma vuosille 2027 ja 2028, koska valtiolta tuli ilmoitus, että lakiuudistus valtionosuusjärjestelmään ei ehdi tämän nykyisen hallituskauden aikana. Nyt talouslaskelmaan kertyi tilikausien alijäämää 2028 vuoden loppuun mennessä 1 300 000 hiukan yli. Kaupungin hallituksen yhteinen näkemys asiasta oli se, että 2026 talousarvio tulee kattaa toimenpiteillä, jotka listataan tammikuussa 2026 ja laitetaan täytäntöön ennen tilinpäätöstä 2026 vuoden loppuun mennessä. Tämä epäoikeudenmukainen laki on tullut maksamaan jo miljoonia Kaskisten kaupungille. Tähän 500 000 ei kaupunki vielä kaadu. Ehdotan ja esitän, että valtuusto kirjaa toimeksiannon tähän pöytäkirjaan. Kaupungin hallituksen on listattava toimenpiteet tammikuussa 2026 talousarvion 2026 alijäämä -478 905 €. Sen kattamiseksi ja toteutettava ne kuluvan vuoden aikana ennen tilikauden päätöstä. Ei kuluvan vuoden, vaan ensi vuoden. 26 vuotta. Onko muita puheenvuoroja? Ja, behöver ni översättning eller förstår ni allihopa? Okej. Håll. Niin, kannatan tuon Hannele Lammen tekemää esitystä, että kaupunki listaa ne, mitä kaupungin hallitukselle puhuttiin, mitä erilaisia kohteita, mitä Hannele Lammi listasi niistä, mitkä tulisi käydä läpi heti alkuvuodesta. Ole hyvä vastuullinen. Ymmärrän tämän ajatuksen oikein hyvin. Minusta se on ehkä semmoinen ponsimuotoinen lausuma, joka voitaisiin lisätä tämän päätöksen tähän pykälään. Siis se, eikö niin? Sitä, koska se ei nyt se ei sisälly hallituksen esitykseen, mutta miten puheenjohtaja tuli, se nostetaan niin ponsimuoto. Kyllä, näin minäkin ajattelen.
Se ei muuta näitä lukemia. Eli voidaanko lisätä tämmöisen ponnen tähän kohtaan 3, kan vi tillsätta en sån här kläm till punkt 3. Yksimielisesti, enhälligt. Lisätään tillägget. Onko muuta tähän kohtaan 3? Finns det annat till den här punkt 3? Eli kohta 3 hyväksytään godkänna punkt 3. Kohta 4 rahoituslaskelma. Punkt 4 bokslut. Tästä keskustelua diskussion. Ole hyvä, varsågod. Huomioon vaan, se on se rahoituslaskelma sivubudjetissa. Siellä on listattu nyt investoinnit, rahoituksen rahavirta, vaikutus maksuvalmiuteen on miinus 757 000 euroa. Eli tarkoittaa sitä, että investoinnit menevät velaksi. Sitten siellä on lainakannasta lukuja. Lainakanta ensi vuoden lopussa olisi näin ollen 6,6 miljoonaa euroa ja 5,300 euroa per asukas. Ja siinä on muita lukuja. Rahavarat vuoden lopussa tarkoittaa sitä, että meillä on limittejä käytetty 2 miljoonaa euroa, 2,1 miljoonaa euroa. Kassan riittävyys ja vuosikate per asukas ovat hyvin heikolla tasolla. Eli tässä niin ilmenee se kokonaiskuva noin lyhyesti. Alltså man får helhetsbilden av det här. Finansieringsanalys med några rarare siffror. Vad det betyder i kassan, vad det betyder i förändring av likvida medel. Tätä ei valitettavasti voi muuttaa, mutta se pitää niin hyväksyä ja tietää, mitä se tarkoittaa näihin lukuihin. Dennis. Tack herr ordförande. Jag skulle gärna vilja veta hur mycket lån staden har. Kuinka paljon lainoja niillä on tällä hetkellä. Puheenjohtaja, nyt talousjohtaja saa tarkistaa, mutta tuolla näkyy lainakanta siis siellä on vuodet 24-25 vuoden lopussa 7 miljoonaa euroa ja tämän ennusteen mukaan ensi vuoden lopussa 6,6 miljoonaa euroa. Onko talousjohtaja tarkentaa, jos on väärässä, mutta eikö näin? Se menee. Eli talousarviolainoja lyhennetään kyllä koko ajan, mutta silti kassa on limitti on kassa on niin kuin miinuksella. Me elämme sillä Närpiön säästöpankin limitillä. Vi lever på Närpiö Sparbankens limit. Det är vår kassa som inte är riktig kassa utan minuslimit. Lundenius. Tack ordförande. Bara för att klargöra den här limiten är det inräknad i den där lånen. Talousjohtajalta kysyn, onko tämä limiitti sisällä tässä lainakannassa? Siis limitti käsitellään vuodenvaihteessa, siis se menee lainaan, joo, on se huomioitu. Eli päätetään keskustelu kohdasta 4. Vi avslutar diskussionen. Punkt 4. Hyväksytään godkännys. Kohta 5. Investoinnit. Punkt 5. Investeringar. Tästä keskustelua diskussion. Salo. Lisäksi meillä on tämä virhe, että urheilukenttä ja pururadat, Vaskiinsta on vain yksi pururada ja yksi luontopolku. Siitä nyt äkkiä teen kummaa pois. Sitten tässä on Toritammin Juhan kirjasto kautta kaupungin konttorisaneeraus. Niin mikä on kaupungin konttorisaneeraus? Jos
Osaako joku vastata? Pystyykö tekninen johtaja vastaamaan tässä? Puheenjohtaja, tässä talossa esimerkiksi meillä on ilmastointiongelmia ja muita, mitä parasta aikaa tehdään. On tämä. Toinen vaihtoehto on se, että missä kunnossa tämä talo on, että tutkitaan vaihtoehtona Toritammen yläkertaa, soveltuisiko se konttori tulisi kaupungin porukoilta tai niin poispäin. Nämä asiat on auki ja ne on telas päätetty silloin viime kevään. Se selvitys on tuon päällä tuosta nyt, jos loppuvuonna vielä. Sano. Esittäisin, että tätä Tori-Tammi-rahaa ei lisätään budjettiin kohtaa, että Tori-Tammeen ei käytetä senttiäkään rahaa ennen kuin on kattava kiinteistösuunnitelma, että mitä me meidän kiinteistöillä tehdään ja mikä on niiden käyttötarkoitus. Nyt jo velaksi pitäisi investoida, niin nyt pitää loogisesti katsoa, että mihinkä me laitetaan rahaa ja mihinkä lehdään. Onko muita puheenvuoroja? Finns det andra talturer? Ei ole. Finns inte. Tässä valtuutettu Salo esitti muutosta, mutta sitä ei kannatettu, joten se raukeaa. Salo har föreslagit att ändring till den här punkten, men det har inte understötts. Så det godkänns inte. Eli pykälä 4, ei kun 5 on hyväksytty, punkt 5 on godkänd. Pykälä 6, henkilöstösuunnitelma. Punkt 6, personalplanen. Tästä keskustelua ja diskussion. Salo. Meillä oli sinne ilmestynyt sellainen uusi pesti kuin koordinaattori. Mä ainakin haluan tietää, että mitä me tehdään koordinaattorilla. Meillä on, että pitäisi olla tässä taloustilanteessa vähemmän vähiä eikä tehdä uusia pestejä. Ole hyvä, Puhutaan keskushallinnon kohdasta ja siellä viimeistä rivissä sillä todellakin lukee koordinaattori. Tälle vuodelle 1 henkilötyövuosi ja ensi vuodelle 0,7 henkilötyövuotta. Meillä on tänä vuonna ollut IT-koordinaattori määräaikainen 1 vuosi. Hänen työsuhteensa päättyy tämän vuoden lopussa ja tämä koordinaattori on tullut hänen tilalleen niin, että hänellä on näitä IT-koordinaattoritehtäviä, tämä suurin piirtein 0,7 henkilötyövuotta ja sitten muissa toiminnoissa tuo loppu, tuo on 0,3 teknisessä toimessa. Eli mitään henkilölisäyksiä ei tule, tässä on ihan sama henkilötyövuosimäärä, 1 henkilö lähtee, toinen tulee. Tällainen henkilö tarvitaan. Meillä on huomattava määrä asioita, mitä tämän vuoden IT-koordinaattori on perannut ja saanut järkeistettyä meidän IT-hankintoja ja monia asioita, jotka on ollut huonolla hoidolla, koska meillä ei ollut asiantuntija täällä talossa neuvottelemaan erilaisten firmojen kanssa. Eli mitään lisäystä ei ole tulossa, päinvastoin pieni vähennys, niin kuin huomataan 0,5 henkilötyövuotta keskustelussa. Keskustelu päättyy tämän kohdan osalta. Diskussionen avslutas för punkt 6. Ja on hyväksytty ja godkänt. Kohta 7, taloussuunnitelma 2728. Punkt 7, ekonomiplanen 2728. Tästä keskustelua ja diskussion. Ole hyvä. Tuosta tässä sen, minkä tuossa alkupuheenvuorossani, että tämä on sen olettamuksen pohjalla nyt, että mitään valtionosuusuudistusta ei tule tällä vaalikaudella, eli mitään muutosta tähän isoon kuvaan ei tule. Meillä ei ole parempaa tietoa, jotain pientä voi tapahtua, mutta
sen varaan ei voi laskea. Alltså det här baserar sig på den situationen som vi nu har och har också 26, alltså ingen förändring 27-28 och det är den bästa informationen som vi har i dagens läge. Keskustelu päättyy kohdan 7 osalta punkt 7 avslutas och hyväksytty godkänt. Kohta 8 investointisuunnitelma 2728. Punkt 8 investeringsplan 2728 keskustelu ja diskussion. Keskustelu päättyy, diskussionen avslutas ja kohta 8 on hyväksytty. Punkt 8 är godkänt. Näin ovat kaikki pykälät hyväksytty. Alla punkter är godkända. Kuinka? Joo. Ja pykälä 60 hän kuuluu tähän myös, nyt se otetaan nyt omana pykälänä. Eli pykälä 60, tarkistus taloussuunnitelmaan 2728, paragraf 60, justering av ekonomiplanen 2028. Ja ehdotuksena on, että kaupunginhallitus päättää esittää valtuustolle, että talousarviokirjassa olevat taloussuunnitelma vuosien 27-28 valtion osuusarviot korjataan vastaamaan uutta tilannetta, joka on esitetty tuloslaskelmasivulla. Näin korjattu talousarvio on kaupunginhallituksen lopullinen esitys valtuustolle. Förslaget är att stadsstyrelsen beslutar föreslå för fullmäktige att de beräknade statsandelarna för ekonomiplaneåren 27-28 i budgetboken korrigeras så att det motsvarar den nya situationen som presenteras på resultaträkningssidan. Således är den korrigerade budgeten stadsstyrelsens slutliga förslag till stadsfullmäktige. Keskustelu ja diskussion. Keskustelu päättyy, diskussionen avslutas ja päätösehdotus on hyväksytty, beslutsförslaget är godkänt. Siinä oli kaikki asiat, där hade vi alla ärendet. Haluaisin kiittää kaupunginhallitusta hyvästä yhteistyöstä, virkamiehiä, kaupunginvaltuustoa, kaupungin työntekijöitä ja kaikkia kaskislaisia kuluvasta vuodesta. Ja toivotan kaikille oikein hyvää joulua ja hyvää uutta vuotta ja önskar alla en god jul och ett gott nytt år. Lundenius. Tack för ordförandet. Jag vill också rikta ett stort tack till Kari Häggblom som har fungerat som ordförande i fullmäktige. Haluan kiittää Kari Häggblom, joka on toiminut nyt puheenjohtajana valtuustossa. Kiitokset. Myöskin kiitokset kaikille tilalla fullmäktige. Och så vill jag också rikta ett tack till stadens som jobbar för staden och som orkar med oss politiker från år till år. Haluan myöskin kiittää kaikki virkamiehet ja työntekijät kaupungilla, jotka jaksaa meidän poliitikkojen kanssa joka vuosi. Myöskin hyvää joulua kaikki asukkaille. Också god jul och gott nytt år till alla invånare i staden. Stadsdirektööri kaupunginjohtajalle. Puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, haluan virkamiesten ja kaupungin työntekijöiden puolesta kiittää kaupungin valtuustoa hyvästä yhteistyöstä tänä vuonna. Valtuustoa vaihtui kevään vaaleissa ja tuli uusia henkilöitä samoin kuin kaupungin hallitukseen, mutta molemmissa
elimissä puheenjohtaja säilyy sama. Ja tämä on tuonut jatkuvuutta yhteistyöhön ja se on näinä aikoina tarpeen. Turhaan ei tasavallan presidentti pari viikkoa sitten myöntänyt Karille kunnallisneuvoksen arvonimeä. Siitä haluan vielä sanoa tässäkin onnitella. Kiittää todella työntekijöiden puolesta. Luottamushenkilöitä toivon, että hyvä yhteistyö jatkuu ensi vuonna. Päätettävää riittää isoja asioita ja niissä tarvitaan yhteishenkeä. Kiitoksia. Kiitos. Vi tackar alla för tjänstemän som personalens vägnar och önskar god jul och gott år. Tack. Näin. Ja kokouksen jälkeen tervetuloa siniseen hetkeen jouluaterialle. Välkommen på julmåltid till blåstunden efter mötet. Kokous on päättynyt. Mötet avslutas.